Sen alle valjaat. Ei ole niin ok. Mutta onko enää, kun nää valjaissa on sellainen palkinto, että pääsee ulkoilemaan. Ei tarvi kirjaimellisesti hyppiä seinille sen takia. Sä oot niinku ihan tollo. Xenaa. Ootko sä ihan pöliä? Ja pikkusen herkempi kuin toi siskolikkas. Vois sanoa. Niin, Xena. Sä voisit ulkoilla sen sijaan, että sä siellä otat pulttia. Kato nyt. Siellä olisi ovi auki ulkomaailmaan. Tuu nyt. Tule. Xeni. Tule. Tule nyt. Xena. Kyllä on hirveä kynnys. Niin. Ehkä niin kuin ensiksi varovaisimmin pitää siitä tulla. Sä voit tulla niin vähän se haistelemaan maailman tuulia. Ihan kuin tos ennen pihalla ollut pöliä. Ei mä mennä sinne alle. Ei. Mennä terassi alle, saakin.